presidentin itsenäisyyspäivän juhlavastaanotto on juuri alkanut ja the Republic of Finland gained its independence from Russia back in 1917. Though some would argue that its shared border with Russia explains why Finland ranskalaiskenraali Jean Morel. Morel on ajanut EU:n yhteisiä puolustusvoimia ja General Morel is a somewhat controversial figure right now. I predict some political turmoil on their right. Ready to go. Roger! Supo. Mikä siellä on tilanne? Junan turvakamerat on pudonnut, serverit laukes, kun niihin kohdistui voimakas DDoS. Cyber attacks are strong indication of that. Moscow. Morale is pro-NATO and promotes tighter sanctions against Russia. So what are your demands? I want to transport it here in a helicopter. First, I want to give you a little gift. Tätä katsoo kaikki teillä. Kyydissä 7 henkilöä. Saatteko avattu osaa rakennuksesta? Etsikää presidentti panttivaikien joukosta. Laukaus. Kuka apu? TP on ammuttu. It's electric to go into Belarus space in a matter of minutes. And Moscow's backing him up. Miten mä pääsen Valko-Venäjälle? Perässä.